Me ymmärrämme, että kukkien ostaminen ei ole kaikille ihan jokapäiväinen askare. Meille on arkipäivää ohjeistaa asiakasta oikeanlaisten kukkien valitsemisessa. Olemme kanssasi läsnä, oli kyse sitten laajemmasta kokonaisuudesta, valmiiksi sidotusta kimpusta tai yksittäisestä ruususta. Ohjeistamme myös mielellämme kukkien hoidossa, jotta pääset nauttimaan niistä mahdollisimman pitkään. Jos et itse pääse paikan päälle, toimitamme kukat puolestasi joko itse tai luotettavan palvelutarjoajamme kautta. Liikkeemme lisäksi palvelemme myös yritysasiakkaita monilla eri aloilla. Autamme sinua muistamaan työntekijääsi, järjestämään tapahtumasi ja luomaan toimitilaasi kauniin ympäristön. Tartumme työhön aina samalla asenteella. Sinun kukkien tuoreus ja pitkäikäisyys on meille kunnia-asia. Ja meiltä saatkin vain laatua, jonka takana pystymme seisomaan.